uskonpuhdistuksen muistopäivän kunniaksi kerron teille tällä videolla uskonpuhdistuksen alkuunpanijasta Martti Lutherista. Saksalaisen Hans ja Margareta Lutherin perheeseen syntyi pikkuinen poikavauva marraskuussa vuonna 1483. Siitä on siis yli 500 vuotta. Poika kastettiin Pyhän Martin päivänä ja hänelle annettiin nimeksi Martti Luther. Kun Martti kasvoi isoksi, hän opiskeli nuorena miehenä yliopistossa ja hänestä tuli oikeustieteen maisteri. Vuonna 1505 Martti Luther oli nuori mies. Hän oli kävellen matkalla opiskelukaupunkiinsa Erfurttiin. Martti käveli kaikessa rauhassa, kun yhtäkkiä puhkesi hurja ukkosmyrsky. Martti pelästyi myrskyä niin kovasti, että rukoili apua. Jos tästä selviän, lupaan mennä luostariin ja ryhtyä munkiksi. Myrsky meni ohi, eikä Martille käynyt kuinkaan. Martti piti lupauksensa ja meni luostariin ja ryhtyi munkiksi. Pari vuotta myöhemmin hänestä tuli pappi. Martti Lutherin mielestä katolinen kirkko toimi monessa asiassa väärin. Vuonna 1517 Martti Luther naulasi Wittenbergin linnan kirkon oveen paperin, johon hän oli kirjoittanut 95 teesiä, eli asiaa, jotka hänen mielestään olivat väärin. Martin mielestä papit eivät suhtautuneet työhönsä riittävän vakavasti. Martin mielestä suurin epäkohta oli anekauppa. Anekauppa tarkoitti sitä, että pappien mielestä ihminen voi saada syntinsä anteeksi maksamalla kirkolle rahaa. Luther oli tästä eri mieltä. Ihminen saa syntinsä anteeksi vain Jeesuksen tähden, ei rahalla ostamalla. Katolisen kirkon johtaja paavi ei tykännyt Lutherin mielipiteistä ja heille tuli riitaa. Aikaisemmin kirkoissa oli puhuttu latinan kieltä, jota tavalliset ihmiset eivät ymmärtäneet. Lutherin mielestä pappien pitää puhua sellaista kieltä, jota kaikki kirkossa kävijät ymmärtävät. Martti myös käänsi Raamatun kansankielelle, jotta jokaisella oli mahdollisuus lukea Raamattua omalla kielellään. Martti Lutherin uudistusten myötä tavalliset ihmiset ymmärsivät, mitä kirkossa puhutaan, ja voivat itse lukea Raamattua. Martti meni naimisiin entisen nunnan Katharinan kanssa. He saivat 6 lasta. Martti Luther oli hyvin musikaalinen. Hän lauloi usein vaimonsa ja lastensa kanssa. Martti teki useita, nykyäänkin tuttuja virsiä. Martti Luther kirjoitti myös kirjat Vähäkatekismus ja Isokatekismus. Niissä hän opettaa ihmisille monia kristillisen uskon asioita. Tällä tavoin Martti Luther käynnisti uskonpuhdistuksen. Lutherin seuraajia alettiin kutsua luterilaisiksi. Myös me Martinkosken seurakuntaan kuuluvat olemme luterilaisia.